Jiluri tässä, terve. On kahvihetken aika. Minä lupasin teille siitä jo pikkasen aikaa, että miten tässä Peak Designin tuotteessa demonstraation, eli näytän, että miten nämä toimii. Niin nyt on sen aika, sen videon, ja katsotaan, mitä te olette sitten sen jälkeen mieltä. Mutta mun mielestä, minä olen nyt tätä hetken käyttänyt, päässyt vähän testaamaan, niin on mun mielestä aika kätevä kapistus. No mut mennään asiaan. Ja sen takia toi kamerakin on hassussa tälleen, koska mun pitää seistä ja näyttää ne seisten nämä asiat. No, mennään eteenpäin. Eli, siirretään tuolia vähän sivuun. Niin mennään heti asiaan. Eli otetaan, tässä on kummallekin, eli tälle objektiivijutulle ja sit kameralle omansa. Ja tässä on tää Pro, niin mä silloin kerroinkin videolla, niin tää on metallia ja tää on muovia. Ja tässä on plus toi kanta, että tän saa vaikka jalustalle, jos haluaa. Mut mennään asiaan. Eli, täällä on nää ruuvit, se toimii näin linkkuna. Eli tarkoittaa sitä, että kun sulla on vyö, niin se heitetään tonne väliin. Ja toi tos kiinni. Ja se on hyvä olla tolleen niinku mahdollisimman tavallaan alhaalla. Niin kuin ettei se ei ole näin, vaan näin. Sitten vaan kiristetään nämä ruuvit. Ja se mikä mun pitää tässä vaiheessa sanoa. Näissä kummassakin on silleen, että sä tökkäät vaikka sen kameran tonne. Sitten kun sä otat irti se, kun sä tökkäät sen sinne, se napsahtaa kiinni. Sitten kun sä otat irti, niin sun pitää painaa täällä tämmöistä nappia ennen kuin se vapautuu. Eli tän saa lukittua, eli sä voit kääntää tän napin toiseen asentoon, niin se ei vahingossa painu alas. Mut käytännössä mulla se on tossa avausasennossa aina. Ja tää on tolle optiikalle, niin mä laitan sen tänne toiselle puolelle. Näin. Ja sit sekin kiristetään. Sitten kun ne kummatkaan on kiristetty, no. Eli tässä on tämä objektiivikuvio. Eli tässä on kummallakin puolella. No nyt kun mulla on Sonin kamera, niin tää on Sonille. Tätä on olemassa myös Canonille ja Nikonille. Mutta niin tarkoittaa sitä, sä laitat, niin kuin normaalissa laittaa se kameraa objektiivi, naksaat, että se menee kiinni. Ja sit sä laitat sen tänne. Noin. Ja täällä on tämmönen kiristysruuvi vielä, jos haluaa, että jos se tuntuu vähän niinku väljältä, sä saat sit kiristyä. Mutta nyt se on siinä. Se ei lähde sit mihinkään. Ja täällä on kameran pohjaan on tää ruuvattava kappale, eli vastakappale tälle. Niin se toiminaa. Noniin. Nyt se on siinä. Sitten kun saatat irti, niin mulla on ainakin se, että mä painan täältä näin. Tuolla nimettömällä se lukituksen auki. Sen saa takaisin. Eli tosta. Pam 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 pam. Ja sit kiinni. No. Niin tää on mun mielestä silleen kivaa, että sulla on kädet vapaana koko ajan. Sun ei tarvi miettiä sitä, että tippuuko se kamera tai muuta. Ja nämä kiinnikkeethän, mitkä mulla on nyt vyöllä, niin nehän saa vaikka, jos sulla on reppu, sä saat siihen repuhihnaan tai periaatteessa mihin vaan, missä sulla on sopiva semmoinen hihna. Mutta sitten kun tulee objektiivivaihoaika, on se tossa. Noin. Nyt kun mä en tiputa sitä, tässä on suoja. Laitetaan tää tohon. Otetaan toinen objektiivi. Tää voi ottaa periaatteessa irtikin näin. Laitetaan se kiinni. Pam. Niin tää on täällä. Tää on tuo suoja paikalleen, koska siinä on se, että tää on ylöspäin. Eli kun sä kuljet tuolla, niin tänne menee jotain roskaa. Jos ei siinä ole tätä suojaa, niin siinähän on se ongelma käytännössä, että sä laitat toisen putken siihen, käännät toisen päin, niin ne on siellä putkessa ne roskat.
Mutta nyt se on niinku käytössä tämä noin. Et se on niinku, sen mä tiedän, että mä saan sen putken näin irti. Sitten kun mä laitan tän tänne. Nopea. Mulla aina mä lähden kääntämään sitä väärää suuntaan. Sen verran vähän tuore tapaus. Kyllä se onnistuu näinkin. Mutta mun mielestä on helpompi tässä kohtaa, kun sulla kuitenkin se toinen putki on tuolla kiinni. Ja otat sen kameran irti ja laitat sen sinne. Ja pam pam pam, pam pam pam, tee mitä vaan. Ja sitten laitat sen tänne. Jos se tässäkin tuntuu levyseltä, tai sä oot hieno säätää sitä, että kuinka kireällä se on. Mä pidän pikkasen silleen, se ei ole ihan nafti, että se on pikkasen löysä. Just sen takia, että sitten kun saatat sen pois, laitat sen takas, niin se menee nätisti. Se on helppo. Jos se on ihan tiukka, niin se pikkasen saattaa kinnata, että nyt siinä on tavallaan semmoista pientä pelivaraa. Ja tässähän sä voit säätää sitä periaatteessa, että näet sä sitä, ne suosittelee, että sä voit vetää se vaikka tähän eteenkin. En mä nyt tähän halua sitä roikkumaan. On mielellään tänne. Ja sä voit pitää sitä myös, jos tykkäät. Mä ekaks ajattelin, että näin se on hyvä, mutta ei se olekaan. Näin se on vähän hankala. Et kyllä se niinku näin päin on. Ja onhan siinä se hyvä puoli. Näin päin, niin siihen tulee tohon liitin kohtaan koko ajan rasitus. Kun se on näin päin, niin se ei ole niin kova se rasitus, koska se on tasaisesti alaspäin. Ja näin, niin sä pystyt oikeesti vaikka juokseen tai mitä vaan tekemään. Ja toimii myös järeimmille, eli tämän pitäisi kestää sitten, kun mulle tulee vihdoin ja viimein se toinen putki, mikä on pidempi putki, niin se pitäisi toimia tämän kanssa myös. Mut mä tykkään siitä, mä en tykkää niistä remmeistä, että toiset tykkää niistä, ja voihan tässä olla lisänä remmi, mutta mä tykkään sen, että se on niinku jämäkäs tässä paikallaan, ne ei heilu, ne ei mene sinne tänne tonne. Mutta tää on mulle toimiva systeemi. Et selkeästi pikkasen vielä hakee sen, että kun sä oot kuvaamassa jossain tai kuljet jossain ja saatat kuvia ja laitat. Vähän on semmonen, että pitää vielä katsoa tänne. Koska mä veikkaan, että sit kun sä opit sen, niin sä teet sen katsomattakin. Mutta tämä voi laittaa tosiaan johonkin reppuun tai muuallekin. Mutta mun mielestä tosi kätevä, että yleensä mulla on silleen, että mulla on pari putkea mukana. Että toinen kamerassa kiinni ja toinen tässä. Periaatteessa tässähän voisi olla vielä yksi putki, mutta ei se mun mielestä välttämättä niin hyvin toimi. Mutta se mikä tässä on sitten hyvä puoli on se, että tosiaan sen kun ottaa pois, otan noin ruuvit. Sen mä oon huomannut, että tämä pysyy tosi tiukasti. Eli tämän voi tosiaan laittaa mihin vaan, kun se toimii näin ja sitten se puristaa tuonne väliin sen. On se vyö tai joku muu hihna. Vaikka kameralaukun hihna, niin kuin näillä on se Big Designin omat laukut, niin niissä on paikka näille. Sä saat sen siihen laukkuunkin, sen kameran roikkumaan ulkopuolelle. Se on nopea ottaa siitä ja sulla on vaikka putket siellä laukussa. Et hyvin, niin kuin sanotaan, semmoinen monikäyttö, niin ja mikä tässä on ollut hyvä puoli tässä, kun tässä on nyt kokeillut tätä, niin voit juosta ja näin, niin ei se kamera siitä mihinkään lähde. Toki jos sulla on vyö löysällä, niin sit se rupeaa läpättämään sen vyön takia. Et pitää vyö tiukalla. Mutta nyt tulee jouluaika ja tulee syöty reilusti, niin sitä vyöt on taas tiukalla, niin se pysyy kamerakin hyvin siinä. Yksi asia jäi sanomatta vielä. Eli niin onhan tässä myös semmoinen vaihtoehto, eli kun sulla on tämä esimerkiksi mulla tällä puolella, tämä tällä puolella, ja tulee tilanne, että tämän ottaakin pois. Ja vaikka tämä on tällä puolella, ja jossain syystä sä haluat sen sieltä pois, päin tieltä pois, niin tämä käy tähän myös. Ja sä voit ottaa sen niin kuin näin. Että se on niin kuin kummin päin vaan. Mutta kyllä mä niinku tykkään täällä käyttää, koska se on helppo ottaa siitä pois. Jes. Kiitoksia. Jeluuri kiittää. Hyvää päivänjatkoa.